Tervehdys kaikille ja tervetuloa yhteiselle retkellemme opiskelijoiden Kymenlaaksoon. Minun nimeni on Bertta ja olen tämän päivän ajan oppaanamme. Matkamme tarkoituksena on tutustua Kymenlaakson ammattikorkeakouluun sekä sen tarjoamiin opiskelumahdollisuuksiin. Kymenlaakson ammattikorkeakoulu on maakunnan ainoa korkeakoulu. Opiskelijoita on yhteensä noin 4300, joista nuorten koulutuksessa on noin 3800 ja aikuiskoulutuksessa noin 500. Toimipisteet sijaitsevat Kouvolassa ja Kotkassa, vain noin tunnin ajomatkan päässä Helsingistä. Kymenlaakson ammattikorkeakoulussa on tarjolla mitä monipuolisimpia koulutusohjelmia ja opetuksen taso on korkea ja valtakunnallisesti tunnustettu. Meillä on tässä vielä hetki ennen kuin saavumme ensimmäiseen kohteeseemme Kouvolan Kuusankoskelle, joten kertaan vielä nopeasti päivän matkareitin. Ensin tutustumme täällä Kouvolassa sijaitseviin kampuksiin, jonka jälkeen siirrymme tutustumaan Kotkan kampuksiin. Olkaa siis kuulolla ja avoimin mielin ja nauttikaa kierroksesta. Ensimmäisenä kohteenamme on Sairaalamäen kampus. Täältä valmistuu sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia. Täällä koulutetaan terveydenhoitajia, geronomeja ja sosionomeja. Jos sydämessäsi palaa halu auttaa muita ihmisiä, niin tämä on sinulle oikea paikka. Terveydenhoitajat ovat teille tuttuja jo koulusta ja neuvolasta, mutta he työskentelevät myös työterveyshuollossa ja sairaaloissa. Terveydenhoitaja voi olla myös itsenäinen yrittäjä tai toimia kansainvälisissä tehtävissä. Geronomit tekevät tärkeää työtä vanhusten kanssa, eli he ymmärtävät erityisen hyvin ikääntyvien ihmisten tarpeita. Työssään geronomit voivat toimia ikääntyvien ja vanhusten palvelujen suunnittelijoina ja kehittäjinä sekä palveluiden tuottajina ja toteuttajina. Sosionomit taas ovat sosiaalityön laaja-alaisia osaajia. Sosionomi voi erikoistua vaikkapa varhaiskasvatukseen, nuorisotyöhön, päihde- ja kriisityöhön tai mielenterveystyöhön. Lähes kaikki on siis mahdollista tässä ihmisläheisessä koulutuksessa. Saavumme nyt näihin historiallisiin ja hienoihin Kasarminmäen maisemiin. Pysähdymme hetkeksi paraatikentälle. Kasarminmäellä on takanaan hieno sotilaallinen historia, jota oikealla näkyvä tykki sekä rakennusten vanhat nimet, muun muassa toimiupseerikerho ja rykmenttisali heijastavat. Täällä opiskelevat Kymenlaakson ammattikorkeakoulun liiketalouden ja kulttuurialan ammattilaiset. Liiketalouden puolelta valmistuvien tutkintonimike on tradenomi. Opinnoissa on mahdollista oman kiinnostuksen mukaan keskittyä erityisesti talouden hallintaan, markkinointiin ja viestintään tai yhteistyötaitoihin kansainvälisessä mittakaavassa. Liiketalouden lisäksi Kasarminmäelle voi opiskella kulttuurialaa. Kulttuurialan koulutuksista valmistuu monia luovia ammattilaisia, medianomeja, artenomeja ja muotoilijoita. Medianomi on viestinnän osaaja ja täällä koulutetaan erityisesti visuaalisen ja digitaalisen viestinnän ammattilaisia. Muotoilija suunnittelee vaatteita tai erilaisia esineitä sekä sisustuksia kalusteita myöten. Artenomit ovat keskittyneet vanhojen huonekalujen ja rakennusten restaurointiin ja suojeluun. Kaikki koulutusohjelmat painottavat visuaalisuutta, viestintätaitoja, yrittäjyyttä ja oman alan ohjelmistojen hallintaa. Tässä siirtyessämme Kotkaan kerron hiukan enemmän opiskeluajan käytännön asioista Kotkassa ja Kouvolassa. Kotkassa ja Kouvolassa on edullista asua. Opiskelija-asunnot ovat laadukkaita ja niitä löytyy jos jonkinlaiseen tarpeeseen. Myös yksityisiä vuokra-asuntoja löytyy runsaasti markkinoilta. Kummastakin kaupungista on helppo liikkua paikkakunnalta toiselle. Junalla ja bussilla Kouvolasta ja bussilla Kotkasta pääsee oikeastaan mihin tahansa. Tervetuloa tänne Kotkaan, merikaupunkien merikaupunkiin. Ensimmäisenä kampusalueena meillä on Metsolan kampus. Täällä tarjotaan opetusta tekniikan ja liikenteen alalla sekä liiketoiminnan logistiikan alalla. Kansainvälisesti kilpailukykyinen ja innovatiivinen koulutus antaa vankat eväät työelämään. Mieltä kutkuttavina vaihtoehtoina täällä tarjotaan energiatekniikkaa, logistiikkaa, tietotekniikkaa, puutekniikkaa, rakennustekniikkaa ja veneteknologiaa. Toisin sanoen Metsolan kampukselta valmistuu tradenomeja sekä jos jonkinlaisia insinöörejä ja he kaikki ovat omien alojensa huippuosaajia. Metsolan kampuksella on pitkä historia erimuotoisten tekniikkakoulutusten saralla
eli kokemusta löytyy. 4. kampuksena meillä on vuorossa Jylpyn kampus. Samalla tavalla kuin Sairaalamäen kampuksella, täältä valmistuu sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia, ensihoitajia, sairaanhoitajia ja naprapaatteja. Ensihoitajan työ on täynnä vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Työskentelyympäristönä ensihoitajalla voi olla ambulanssi, ensiapupoliklinikka tai teho-osasto. Ensihoidon lisäksi koulutetaan sairaanhoitajia. Sairaanhoitajien työ on jonkin verran maltillisempaa, mutta vähintäänkin yhtä vaativaa. Koulutus sisältää hoitotieteen opintoja sekä ammatillisesti yleissivistäviä yhteiskunta-, käyttäytymis-, luonnon- ja lääketieteellisiä aineita sekä käytännön harjoittelua. Naprapaatit erikoistuvat tuki- ja liikuntaelinsairauksien tutkimiseen, hoitoon ja ennaltaehkäisyyn. Naprapaatti voi työskennellä yksityisvastaanotolla, lääkäriasemalla, fysikaalisessa hoitolaitoksessa sekä terveyskeskuksessa tai sairaalassa asiantuntijana. Jos haluat tietää merenkulusta, niin suosittelen kuuntelemaan nyt. Saavumme hetken kuluttua viimeiseen kohteeseemme, merenkulun toimipisteeseen. Kyamkista maailman tyrskyihin valmistuu merikapteeneja ja merenkulun insinöörejä. Merenkulun koulutusohjelmasta valmistunut insinööri voi toimia alusten konemestarina tai konepäällikkönä sekä maapuolella erilaisissa tuotanto-, hallinto- ja asiantuntijatehtävissä. Merikapteeni voi työskennellä alusten perämiehenä tai päällikkönä sekä maissa erilaisissa hallinto- ja koulutustehtävissä. Ja nyt olemme nähneet Kymenlaakson ammattikorkeakoulun koko tarjonnan. Haluaisin vielä muistuttaa, että Kyamkin opiskelijana pääset kiinni työelämään alusta alkaen. Eri alojen oppimisympäristöt tarjoavat palveluita erilaisille yhteisöille, eli pääset tekemään oikeita töitä oikeille yrityksille jo opiskeluaikana. Kansainvälisenä korkeakouluna Kyamkin jokaisella opiskelijalla on mahdollisuus lähteä vaihto-opiskelemaan lähes minne tahansa ulkomaille. Toivottavasti olette nauttineet retkestä ja löytäneet elämällenne uuden suunnan.